Just take the time to take a look at my side. When I call you, give me a sign. Just make a move, show me that Sekaisin pää. Ja ajattelin, että tämmönen zen-näkökulma tulla auringonpaisteessa jäälle meditoimaan. Asia, mehän ei koskaan Sannan kanssa oikein parisuhteen alussa niin päästetty meidän vanhempiin meidän suhteeseen vaikuttamaan hirveästi, eikä me niinku hengailtu hirveästi, että me ei haluttu näytellä heti mitään happy familyä, että annettiin niinku aikaa toisillemme ja vanhemmat siinä roikku perässä, mikä oli aika raskasta meidän vanhemmille varmaankin. Kun me ollaan molemmat, minä ja Sanna, niin ainoat lapset, niin se sitten niinku aina korostuu siinä, että on ylisuojelevat vanhemmat ja jne. En vieläkään ole saanut sitä ystävänpäiväkorttia, jonka minä itselleni lähetän. Miten surkea ihminen voi oikeasti olla, että saisi oma ystävänpäiväkorttia? Mulla oli pakko tulla tänne vessaan istumaan. Tai niinku miettimään asioita. Tää koko juttu jotenkin aistaa mua niin paljon ja mun on nyt pakko tehdä päätös tän suhteen, että mitä mä teen tän yhden ihmisen kanssa. Ja mä kirjoitan nyt semmosen listan. Plussat ja miinukset. Ja sitten sen listan perusteella mä teen sen päätöksen. Näin se on. Lasten saaminen on taas mielessä. Itse asiassa tuossa viikonloppuna oli tekemisissä tällaisten touhuikäisten pikkutyttöjen kanssa kaitsimassa. Ja kyllä ne on ihan lapsetkin mukavia, kun ne piirtää tai nukkuu tai jos niillä on jotakin tekemistä. Sitten kun niillä on tekemistä, niin se on yhtä metakkaa ja tappelua ja itkua. Ja mulla ei ainakaan riitä sellaiseen voimavaroja. Luulenpa, että ihan kiltisti odotan tätä lapsiasiaa. Vaikka 5 vuoden päähän ja sitten ajatella näitä juttuja uudestaan. Se on varma, kun tämä on taas tämmönen on taas tämmönen läskipäivä. Nyt se lista olisi tässä. Mä oon tehnyt mun päätöksen. No moi. Hei lähdet sä mun kanssa tänään kattoo niitä housuja? Niin, sinne. Joo. 3. Okei, hyvä. Joo, nähdään siinä. Okei. Jes. Noniin, moi. Mulla on uusi kaveri.
down.